Hei, oikein hyvää ja aurinkoista huomenta sinne linjoille ja aamukahvipöydälle ja ties missä olettekaan tänä aamuna. Tervetuloa mukaan meidän webinaariin, jos puhutaan tänään osaamisen johtamisesta ja osaamisen johtamisen nykytilasta. Mulla on täällä mukana meidän toimitusjohtaja Sanna Varpukari. Huomenta, Sanna. Hyvää huomenta. Ja sitten johtava konsultti Pasi Lehtiniemi, joka tässä on meillä priimusmoottorina ollut tämän haastattelututkimuksen tiimoilta. Ja mä olen Marika Kotola ja toimin täällä osaamisen johtamisen ja oppimisratkaisuuden johtavana konsulttina. Tässä lyhyesti meillä tämä tiivistetty agenda, minkälaisia asioita me tässä webinaarissa ollaan aiottu käsitellä, eli tutustutaan tähän meidän haastattelututkimukseen, miten se tehtiin, ketä siinä oli mukana ja tärkeimpänä tietenkin, että minkälaisia tuloksia me tästä tutkimuksesta oikein saatiin. Ja käytetään sitten loppuaika tämmöisiin johtopäätöksiin ja mahdollisesti myöskin toimenpidesuosituksiin. Mä toivon, että te jokainen saatte tästä webinaarista jotain sellaista sinne teidän omaan arkeenne, että oppimisen johtaminen on heti huomisesta eteenpäin mukavampaa ja helpompaa. Mutta lähdetäänpä aluksi siitä, että Sanna, miksi Sovelto lähti tekemään tällaista haastattelututkimusta? No, me ollaan Soveltossa työskennelty työelämän oppimisen parissa jo 20 vuotta. Ja tässä on tietenkin tämmöinen näköalapaikka nähdä sitä, että miten suomalaisissa organisaatioissa oppimiseen suhtaudutaan ja minkälaisia osaamistarpeita organisaatioissa on. Ja meillä on noin 2000 aktiivista asiakkuutta, organisaatioasiakkuutta vuosittain. Ja näissä meidän asiakaskohtaamisissa huomattiin, että oikeastaan on hyvin vaikea nähdä sitä, että mihinkä oppimisessa kannattaa investoida tällä hetkellä. Eli muutoksia on todella paljon, ne on tosi merkittäviä, koskettaa kaikkia organisaatioita ja kaikkia työntekijäryhmiä. Ja haluttiin sitten luoda tämmöinen yhteinen näkemys meidän asiakkaiden kanssa siitä, että mikä on se oppimisen johtamisen tilanne tällä hetkellä ja toisaalta mistä on ne suurimmat osaamisvajeet. Näissä keskusteluissa kävi selvästi ilmi se, että osaamisen kehittämisestä ja uudistamisesta puhutaan tosi paljon. Se puhuttaa ihmisiä ja se puhuttaa myös tietenkin mediaa, mutta semmoinen systematiikka ja konkreettiset toimenpiteet on aika vaikeasti hahmotettavissa. Ja keskeinen asia on se, että investointipäätökset on tosi vaikeita. On vaikea päättää, mihin osaamiseen ja minkälaiseen oppimiseen investoidaan, kun ei tiedetä, mikä niistä juuri meille organisaatiossa ja meidän henkilöstölle tuottaa parhaan hyödyn. Ja ehkä sellainen keskeinen havainto tässä viimeisinä vuosina, noin 5 vuoden aikana, on ollut se, että työn ja oppimisen maailmat on yhdistymässä. Eli kun työssä on opittava muutoksen tahtiin, niin oppiminen tapahtuu tehokkaimmin siinä työn lomassa. Ja nyt sitten myös me täällä tietenkin omaa liiketoimintaa ja toimintamalleja ja näitä oppimismuotoja, kun tarkasteltiin, niin haluttiin lähteä rakentamaan tätä meidän omaa toimintaa sitten tämmöisen tutkimustiedon pohjalle. Ja siinä oli ne syyt, minkä takia tämmöistä haastattelututkimusta lähdettiin tekemään. Erittäin hyviä keskusteluja ollaan saatu käydä meidän asiakkaiden johtajien kanssa ja tämä on opettanut meille kaikille paljon. Ja kommenttina täältä toiselta puolta pöytää voisi sanoa sen, että nythän mun rooli on ollut myös tämmöinen tutkijarooli tässä samalla kun on töissä Soveltossa ja opiskelen itse Lappeenrannan yliopistossa LUTissa tietojohtamista ja mä teen tästä oman graduni tästä aiheesta, että miten organisaatiot hankkii strategista osaamista ja sitä kautta tässä yhdistyy hienosti niin kuin kaikki nämä agendat, eli me niin kuin saadaan se formaali muoto tämmöisen tutkimuksen tekemiseen ja sitten hyvä agenda myös yhdistyy niin kuin sillä tavalla yhtiönkin näkökulmaa ja saadaan arvokasta tietoa ihan ja hyvää niin kuin akateemista tutkimusta samalla. Ennen kuin nyt lähdetään siihen tutkimukseen tarkemmin, niin Sanna, mitä noi tarkoittaa noin 4 tuohon nostettua tavallaan vaihetta tässä niin kuin oppimisessa? Joo, me ollaan oikeastaan aika pitkään käyty tällaista
vähän tästä skenaariotyöskentelyä tosiaan täällä meillä, mutta myös meidän asiakkaiden kanssa. Ja ollaan pyritty löytämään niin kuin olennaiset asiat siitä oppimisprosessista. Eli tässä on nyt se, me ollaan koitettu kiteyttää neljään vaiheeseen se oppimisprosessi. Eli edellytys prosessille on se, että tunnistetaan se osaamisvaje. On jotain, jos me ei tunnisteta, mitä meidän pitää osata tai oppia, niin silloinhan tämä prosessi ei käynnisty. Ja sitten on tämä itse oppiminen, jossa tosiaan tällä hetkellä on niinku aivan valtava määrä uusia metodeja ja mahdollisuuksia. Keskeinen asia on se opitun soveltaminen kuitenkin, koska oppimista tapahtuu vasta, kun joku asia arjessa muuttuu. Eli ilman sitten sitä soveltamista se oppiminen jää ikään kuin torsoksi. Ja ihan tärkeänä asiana, ei mikään uusi asia, mutta merkitykseltään ehkä kasvava asia kompleksisessa maailmassa, on se osaamisen osoittaminen. Eli se on se reflektio ja se on se, mitä vasten sitten voidaan tuota osaamisvajettakin aina tarkastella. Eli pitää ymmärtää se, että mitkä on ne hyvät osaamisen tasot. Se antaa myös niin kuin mahdollisuuden keskustella siitä, että mitä pitää osata ja mikä on hyvä osaamisen taso. Kiitos. No mutta hei, Pasi, lähdetään nyt sitten tämän tutkimuksen parin, eli miten tämä oikein tehtiin, ketä meillä oli mukana ja mikä tässä oli se metodi? Joo, eli tässähän tutkimuksessa lähdettiin kysymään kysymystä, että miten organisaatiot hankkii strategista osaamista muuttuvassa toimintaympäristössä. Ja nyt kun tämä kysymys on aika lailla tällainen lave, niin me haluttiin myös saada aika laaja otos sitten siitä haastattelutiedosta, että tämä ei ole pelkästään niin kuin yhden toimialan juttu, vaan niin kuin kuvasta näkyy, niin tässä on aika monen läpileikkaus eri toimialoista. Ja samalla tutkimuksen nämä haastatellut henkilöt on kaikki käytännössä johtoryhmän jäseniä ja tämän tyyppisiä rooleja. Näytetään sitten kohta vähän tuossa statistiikkaa, että minkälainen jakauma siinä on, mutta idea on kuitenkin se, että laajasti eri toimialojen läpi, teollisuus, vähittäiskauppa, media, julkishallinto, finanssi, ammattiliittoja myös mukana, teknologiaa, logistiikka, palveluita ja näin edespäin, että saadaan semmoinen kuva siitä, että mitä tämä tarkoittaa eri vinkkeleistä. Ja useista näistä organisaatioista haastateltiin myös useampia henkilöitä, eli se ei ollut pelkästään yksittäisen ihmisen haastattelu, vaan sitä kautta niin saatiin sitä vähän laajuutta. Ja tuossa, jos katsotaan vähän näitä rooleja, minkälaisia henkilöitä sitten tähän tutkimukseen on haastateltu. Me 66 haastattelua on tehty, josta 50 on saatu formaali aineisto, joka on käytetty tämän tutkimuksen analyysissä sitten meillä materiaalina, ja 13 toimitusjohtajaa, 2 varatoimitusjohtajaa, 15 henkilöstöjohtajaa, 5 digijohtajaa, 4 tietohallintojohtajaa. Digijohtajat, tietohallintojohtajat on aika lailla niin kuin samantyyppistä genreä edustaa tällä hetkellä, samoin teknologian johtajat, 1 operatiivinen johtaja, 5 liiketoimintajohtajaa ja 3 muutos- ja kehitysjohtaja. Eli tästä nyt saa sen kuvan, että mikä on se roolikartta, mitä me on tavoiteltu ja saatu myös tähän tutkimukseen, ja erittäin mielellään kaikki, ketkä on haastateltu, niin osallistu siihen. Ja erittäin avoimesti myöskin antoivat tietoa, miten he näkevät tämän maailmanmuutoksen. Ja nyt kun lähtökohtainen kysymys oli ensimmäinen se, että mikä on näiden organisaatioiden tulevaisuuden kuva, miltä se näyttää tulevaisuus. Ja sitten toisaalta se seuraava kysymys, että mikä se on sitten se gäppi tämänhetkiseen osaamiseen. Eli tulevaisuuden kuva versus tämänhetkinen osaaminen, ja tämän tyyppisiltä henkilöltä, kun kysytään tämmöisiä kysymyksiä, niin aika moni itse asiassa havahtuu pelkästään jo niiden ensimmäisten vaiheiden osalta siihen, että tämähän on itse aivan strateginen juttu. Että miten he pystyvät reagoimaan siihen tulevaisuuden kuvan muutokseen oman henkilöstön sillä osaamispääomalla ja kapasiteetilla. Eli tavallaan haastattelututkimuksen aikana ihmiset tajusivat oikeasti, että kuinka merkittävästä asiasta ja isosta asiasta tässä lopulta onkin kysymys. Kyllä. Sitä ei ollut tullut vaan ehkä mietittyä, pohdittua ääneen. Juuri näin. Joo, ei ollut, ei,
se oli niin kuin selvää, että sellaista systematiikkaa vielä tässä myöhemmin tässä tutkimuksen tosiaan, kyllä tulee esiin. Ja sitten kun me laskettiin organisaatioiden työllistämät henkilöt, 160,000 työntekijää näissä organisaatioissa yhteensä, ja se edustaa noin 16% asiantuntijatyötä tekevistä ihmistä Suomessa. Tämä on oikeasti merkittävä otos. Ja varmaan aineistosta saadaan vielä vähän niin kuin jatkotutkimustakin aikaa, mutta tässä nyt ensimmäinen leikkaus oikeastaan tähän tilanteeseen. Ja se minkälainen idea ja teoriapohja nyt tässä on taustalla noin niin kuin vähän akateemisessa mielessä, jos näin voi sanoa, niin siellähän tietenkin pohjalla on tällainen hyvinkin klassinen knowledge space view, missä nähdään, että osaaminen näyttelee tänä päivänä kaikkein merkittävintä roolia niin kuin sen kilpailuedun rakentamisessa. Eli enää ne fyysiset laitteet ja raaka-aineet ei olekaan se juttu, vaan se, että miten me pystytään innovoimaan uusia ratkaisuja ja miten se niin kuin tuottaa kilpailuetua ja näin poispäin. Ja sitä tukee tietysti tuo tietopääoman intellectual capitalin teoria, että minkälaista elementeistä se sitten muodostuu se niin kuin organisaatio-osaaminen. Osittainhan, jos katsotaan, että miten se jakaantuu, niin rakennepääomahan tarkoittaa tällaisia niin kuin prosesseja ja mahdollisesti teknologian hyödyntämistä ja automaatiota. Siellä voi olla niin kuin digitalisaatiolla oma roolinsa, että mitä se osaaminen sitten pitää sisällään. Ja sitähän me ollaan tässä koko ajan myös kehittämässä. Digitalisaatiohan on sitä varten, että me voidaan tehostaa, automatisoida työprosesseja. Ja sinne voidaan niin kuin pumpata semmoista manuaalista toistettavaa työtä, joka tavallaan on niin sanottua hölmöä tekemistä, eli siinä ihmisen tämmöinen osaamispääoma pääsee parhaimmilleen. Mutta sitten kun me tullaan noihin kahteen ylempään, eli suhdepääoma yksilön osaamispääomaan, niin kyllä se niin kuin suhdepääoma, verkostot, yrityskumppanit, tämän tyyppiset näyttelee iso roolia, samoin yksilön osaamispääomassa, niin sitten tullaan siihen työssäoppimiseen ja koulutukseen ja rekrytointiin ja minkälaista henkilöstöä me niin kun halutaan ylläpitää, mikä on sitä kautta tämmöinen human capital mukana. Mutta tämä on nyt meillä tämmöinen teoreettinen filtteri, minkä läpi me ollaan ajettu koko tämä aineisto ja sitä kautta me on saatu näitä tuloksia. Ja katsotaan nyt tässä vähän näitä keskeisimpiä havaintoja. Joo, eli tämän ensimmäisen haastattelututkimuksen tavoitteeksi me asetettiin siis selvittää ylimmän johdon näkemys tulevaisuuden tavoitteiden saavuttamisen esteenä olemista osaamisvajeista ja sitten niiden paikkaamiseksi tehtävistä toimenpiteistä. Eli, ja nyt ehkä vielä niin kuin teille sellainen toive, että jos teillä herää tästä aineistosta tai näistä kysymyksistä esimerkiksi jatkotutkimusaiheita, niin me otetaan ideoita erittäin mielellämme vastaan. Eli tavoite on kuitenkin jatkaa tätä tutkimustoimintaa aktiivisesti. Ja ajatus on myös se, että me halutaan näitä tuloksia jakaa. Eli me ollaan tämmöinen oppimista tukeva organisaatio ja sitä kautta halutaan myös tietenkin aina sitten tuottaa nämä tulokset kaikkien hyödyksi. Eli olkaa rohkeita ja laittakaa meille hyviä jatkoideoita. Okei. Okay. Joo, ja tässä vähän niin kuin lähdetään katsoa niitä, että minkälaisia asioita sieltä tutkimushaastattelusta nousee esille, kun kysytään sitä, että mitä on se strateginen osaaminen, mitä tarvitaan sitten tulevaisuuden kuvaa vastaan, niin ehkä meidän oma odotus oli se, että sieltä nousee aika paljon tällaisia substanssisyvää osaamisia. Ja digitalisaatio tietysti yhtenä tällaisena teemana, mistä tänä päivänä puhutaan paljon, mutta itse asiassa kaikkein suuri yllätys oli se, että läpi tämän haastateltavan johtajaryhmän, niin ihmisten johtaminen ja kulttuurimuutoksen johtaminen nousi aivan selkeästi ykköseksi. Ja toimialasta riippumatta. Täysin niin kuin geneerinen juttu. Et teknologiaosaaminen, tämä digitaaliset taidot ja uusi teknologia, tekoäly ja muut, kyllähän ne niin kuin ponnahti jokaisessa keskustelussa ja se oli hyvä vahva kakkonen. Mutta
tässä niin kuin korostuu se, että tavallaan niille kovilla taidoilla ei olekaan niin kuin ykkösrooli, vaan itse asiassa ne niin kuin soft skills, pehmeät taidot nouseekin huomattavasti merkittävämmäksi, jos me halutaan onnistua niissä muutoksissa. Mm. Ja sitten kolmantena oppiminen, yksilö, itseohjautuvuus, sisäinen yrittäjyys ja näin poispäin. Eli siellä on myös, sitten tullaan tällaisiin yhteistyötaitoihin ja kommunikaatio- ja vuorovaikutukseen ja sitä, että miten ihmiset, kun hankkii mahdollisesti jotain uutta substanssiosaamista, niin se ei riitä, että sä hankit se itsellesi, vaan se pitäisi pistää jakoon. Ja hyvin vahvat prioriteet niin kuin tälle people-puolelle. Tämä oli selkeästi suurin niin kuin yllätys tässä tutkimuksessa meille. Aivan. No, sitten siellä kysyttiin myös tätä, millä keinoilla yritykset tai organisaatiot tällä hetkellä tätä osaamista itselleen hankkii. Oliko tässä mitään yllättävää? Joo. Kyllä nämä aika perinteiset keinot näyttelee todella suurta roolia, eli sen osaamiskäpin täyttämiseksi ihan koulutus ja rekrytointi nähdään suurimpana tekijöinä. Ja koulutuksen osalta siellä nousi tämä tavallaan työn, niin kuin Sanna sanoi, työn ohessa oppiminen. Ja eräskin teknologiajohtaja sanoi, että häntä melkein harmittaa, että vähän liian kovassa kiireessä hankitaan niitä konsultteja, alihankkijoita tekemään joku heidän duuni, ja sitten se henkilö käy keikalla ja oppii siinä jotain ja lähtee talosta perävalot vilkkuen ja firmaan ei jää mitään. Ja sitten myös tämmöiset irtokoulutukset tavallaan irrallisena, siis työstä irrallisena komponentteina, niin ne ei myöskään vie eteenpäin. Että pitäisi hyvin vahvasti tuo koulutus integroida siihen ihan normaalin työn tekemiseen. Että se ei ole mikään huvimatka Itä-Pasilaan meidän koulutuskeskuksen tai jonnekin muualle seminaariin, vaan että sen ihan normaalin duunin puitteissa pitäisi pystyä niin tätä tekemään. Rekrytointi tietysti näyttelee tänä päivänä iso roolia. Eli hankitaan sitä uutta osaamista, koska se on monesti paljon nopeampi tapa saada sitä freesia kapasiteettia. Ja onhan siitä meillä tietysti paljon nähty julkisuudessakin, miten organisaatio vaihtaa verta. Eli toisesta avasta sisään ja toista ulos. Pasi, mikä sun mielestä on tällä hetkellä se potentiaali tuon rekrytoinnin osalta hankkia uutta osaamista? Kuitenkin aika paljon mediassa, varsinkin teknologia-alalla, puhutaan siitä, että kun ei niitä ole. Että kilpailu on tosi kovaa. Tuliko se esille tässä haastattelussa jollain tavalla, että se on hankalampaa? Se näkyy oikeastaan silleen, että paljon haetaan niin kuin samantyyppisen osaamisen kautta. Eli nyt tämmöiset universaalit taidot korostuu tosi paljon rekrytoinnissa. Nämä vuorovaikutustaidot ja muut, että miten ihminen niin kuin tuottaa sitä lisäarvoa. Mutta kyllä siellä näkyy yhtä lailla sitten ne syväosaajat, eli jossain tekoälyssä, machine learning puolella, tämän tyyppisiä heittoja sieltä voisi heittää, niin niiden osaajien määrä on absoluuttisesti ihan älyttömän pieni, jolloin niiden löytäminen on todella vaikeaa ja myöskin kaappaa. Mutta sitten taas, jos ajatellaan tätä kakkospullettia, että konsultoinnin ja alihankinnan rooli kyllä on niin kuin tässä otoksessa pienentynyt merkittävästi, ja firmat hakee selkeästi tämmöistä syvempää kumppanoitumista. Sitä, että se yhteistyö olisi semmoista pitkäaikaisempaa, syvempää ja yhdessä tekemistä, yhdessä oppimista, eikä niinkään, että ostetaan tekemään pikatoimituksena joku homma ja sitten lähdetään menemään. Mielenkiintoista. No sitten sä teit vähän yhteenvetoa tästä, että minkälainen tämä oppimisen johtamisen prosessi on, toisaalta kuka kantaa vastuun oppimisen johtamisesta näin tämän haastattelututkimuksen näkökulmasta? Joo. Tässä tullaan sitten siihen toiseen järkytykseen, jos näin voi sanoa. Puolella organisaatioista ei ole suunnitelmaa strategisen osaamisvajeen paikkaamiseksi. Tämä on iso juttu. Ja samoin 90% puuttuu se yksilötasolle viety suunnitelma. Eli nyt vaikka tiedetään ja nähdään, että se tulevaisuuden kuva on muuttumassa tosi isosti, niin ei kuitenkaan niin kuin ole sitä selkeää suunnitelmaa siihen, että miten se homma niin kuin
jalkaa tätä? Miten me saadaan sitä uutta osaamista sisään ja kehitetään sille, että siitä tulee organisaation kyvykkyyttä eikä yksilöosaamista? Ja prosessi puuttuu myös lähes kaikilta. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu. Et ei ole niin kuin organisaatio ei pysty ohjaamaan sitä prosessia. Ja sitten kun loikataan tuonne oikealle puolelle kalvoon, niin tämä vastuu siitä oppimisesta on annettu yksilölle. Hei, keksi jotain hyödyllistä ja tuo se meille tiedoksi. Kun tilanne tässä on tokihan siellä niin kuin sanoin, kehityskeskustelut ja tämmöiset suorituksen johtamisprosessit on niitä juttuja, millä sitä osaamista yritetään seurata, mutta sekin on vähän liian semmoista niin kuin pistemäistä, että kerran vuodessa käydään keskustelua ja sitten yritetään miettiä, että minne pitsi nyt olisi kurssi. Tässä kannattaisi mennä, kun taas mä ajatellaan sitä niin kuin murrosta, että meillä ollaan selkeästi tämänkin tutkimuksen noilla siirtymässä tämmöiseen itseohjautuviin organisaatioihin ja että luotetaan hirveän paljon se, että tiimit itse löytää niitä ratkaisuja, niin tässä on aika suuri dilemma. Ja mä sanoisin, että tämä varmaan vaatii nyt johtamiselta ihan merkittävää muutosta tulevaisuutta kohti, että miten johtajat rantautuu tai ja sanotaanko laskeutuu alas kulmahuoneesta ja käärii hihat ja rupeaa tekemään yhdessä hommia ihmisten kanssa niin, että ne voisi parata ja olla coacheja, eikä niin, että ne on tämmöisiä pomoja. Esimiehen rooli tulee muuttua niin kuin kontrolleista tämmöisessä coachaajaksi. Se oli ehkä niin kuin yksi sellainen selkeä, että vaikka yksilölle sitä vastuuta tässä jaettiin, niin kyllä kuitenkin haastateltavat näki sen, että organisaation ja johdon ja esimiehen on mahdollistettava se oppiminen. Eli tavallaan niin kuin oikeasti se, että täytyy miettiä, että minkälainen oppimisen alusta meidän organisaatio on ja minkälainen oppimiskulttuuri meillä on. Että mutta kyllähän se on fakta, että toisen puolesta ei voi oppia. Näin se on. Ja nyt sitten onneksi me ollaan vähän mietitty näitä asioita jo pidemmälle ja tehty johtopäätöksiä ja jopa niin kuin rohjettu miettimään toimenpide-ehdotuksia, että miten näitä asioita voisi alkaa ottaa haltuun siellä. Että lähdetään käymään läpi. Meillä on 6 kappaletta tässä tämmöisiä johtopäätöksiä ja käydään keskustelunomaisesti läpi vähän, että mitä näille johtopäätöksille voitaisiin tehdä. Eli tämä nyt on tietenkin äärimmäisen ilmeinen asia jo varmasti ihan jokaiselle, ei mikään yllätys. Mutta millaisilla toimenpiteillä me nyt tässä kiihtyvässä vauhdissa, kiihdytetyssä maailmassa oikeasti tässä osaamisen uudistamisessa voitaisiin onnistua? Ja sanottakoon, että johtopäätösten teossa mukana on ollut myös haastateltavia, eli tavallaan ollaan käyty yhdessä sitä keskustelua, eli tässä on aika isokin ryhmä ollut taustalla. Ihan tärkein asia tässä kohtaa on se, että tämän tutkimuksen yksi tuloksista on se, että olemassa olevan osaamisen kehittäminen on eri asia kuin osaamisen uudistaminen siellä organisaatioissa. Ja tavallaan sille olemassa olevan osaamisen kehittämiselle on olemassa prosessit. Mutta sitten tälle strategiselle uudelle osaamiselle, niin se ei ikään kuin sovi siihen osaamisen kehittämisen prosessiin. Ja tässä pitää paljon fokusoida, tässä pitää paljon viestiä siitä, koska on kysymys uusista asioista. Siinä kun kehitetään, niin kaikilla on käsitys, mitä ollaan tekemässä. Ja ihan selvä suositus oli se, että niin meidän kuin asiakkaiden johtajien, joiden kanssa tätä keskustelua on käyty, niin on se, että strategisen osaamiseen liittyvän uuden oppimisen johtamisen pitää olla johtoryhmän agendalla. Eli tavallaan tässä kohtaa se osaamisen uudistaminen on niin merkityksellinen asia, koska se on se tulevaisuuden kilpailuetu. Että se täytyy valtuuttaa sieltä johdosta käsin. Sieltä täytyy tehdä valintoja tietenkin siitä, että mitkä on meille ne strategiset osaamiset, mutta myös sitten, että mikä taso meille on riittävä ja miten me investoidaan ja panostetaan tähän ja ketkä henkilöt osallistetaan. Ja mahdollisesti, että pyritäänkö nostaa koko organisaation tasoa näillä keskeisillä, osaamisen tasoa niin kuin näillä keskeisillä alueilla. Ja sitten toinen asia oli se, että oppimista pitää johtaa. Että toki, siis meillä on ihan uskomattoman hyvin koulutettuja oppimiskykyisiä ihmisiä, työntekijöitä Suomessa. Mutta sitten kun tavallaan ne mielenkiinnon kohteet vaihtelee ja on vähän vaikea nähdä,
että mikä se meidän organisaation suunta on, mitä me halutaan tehdä sieltä, että me saadaan se potentiaali suunnattua organisaation kannalta oikeaan suuntaan, niin se oli niin kuin ihan selkeästi selvä asia, että tavallaan sillä tavalla, jos viestiä ei ole pystytty välittämään kunnolla tai sitä tietoa ei ole, niin itseohjautuvasti sitä oppimista ei saada niin kuin oikeaan suuntaan. Siinä mielessä tarvitsee sitä johtamista. Se, että minkälaista johtamista se on, niin siitä voi sitten keskustella toisen tällaisen webinaarin verran. Ja sitten se, että oppimiseen on varattava aika. Eli ihan keskeinen pullonkaula siinä organisaatioiden oppimisessa koettiin, että on ajan puute. Ei raha, ei halu, ei ehkä oppimiskyvykkyyskään ollut, vaan ihan ensimmäiseksi nousee se ajan puute. Ja tämä nyt tietenkin tarkoittaa, kun työnantaja johtaa työntekijöiden aikaa, niin sille oppimiselle on varattava aikaa. Ja siihen on, sitä on arvostettava sitä ajan varaamista. Tähän ehkä nostona, kyllä ihmiset on tällä hetkellä tosi ajettu niin kuin tiukille. Kaikissa organisaatioissa löysät on otettu pois ja tavallaan niin KPIt myös ohjaa tätä pikkusen väärään suuntaan. Että jos meillä on utilisaatio KPIina, että ihmisten laskutusaste tai tämän tyyppiset on se keskeisin mittari, niin se myös vääntää sitä väkisellä väärään suuntaan. Että jos meillä ei mittarit ohjaa lainkaan oppimista, eikä sille ole jotain prosenttia määritelty, kuinka paljon ihmistä voi käyttää, niin sitten meillä on niin rakenneongelma tässä. Ja tässä on semmoinen tärkeä asia, että kun meillä nyt oli tämä pieni nousukausi tässä, niin tästä me nähdään se, että se nousukausi ei oikeasti ole tuonut niin kuin pääsääntöisesti suomalaisille organisaatioille sitä uudistumista, vaan ollaan ikään kuin käyttöastetta pystytty parantamaan tehokkuutta tiivistämään. Et se on ollut niinku sellainen asia, joka heijastuu sitten tässä kohtaa, eli ei ole sitä aikaa käytettävissä. Et sen verran pitää sanoa vielä anekdoottina tähän, että World Economic Forum julkaistus vuodenvaihteessa tämmöisen raportin, jossa siis heidän mukaansa jokaisen työntekijän on käytettävä 101 päivää vuosien 2019 ja 2021 välillä, jotta voi olla niin kuin työelämässä mukana 2022. Ja tämä 101 päivää on 15% työajasta. Että tässä on niin kuin miettimistä, että miten sitä työaikaa ohjataan. Ollaanko me sellaisessa liiketoiminnassa 2022, jossa se uudistuminen on välttämätöntä? Jos ollaan, niin mitä sen eteen pitää tehdä? Kyllä. Ja varmaan uusia oppimismuotoja kannattaa ryhtyä nyt ottamaan sinne arkeen. Kyllä, että se helpottaa tätä aikainvestointia merkittävästi. Okei, seuraavana johtopäätöksenä on sitten tämmöinen aika merkittävä asia. Pasihan tähän viittasikin jo tuossa, kun esitteli tutkimuksen tuloksi. Miten tähän nyt pitäisi oikein suhtautua? Toimialasta riippumatta strateginen osaaminen on aika lailla samanlaista. Mutta Pasi sanoi hyvin tuossa äsken siitä, että me kilpaillaan kuitenkin niin kuin samoista resursseista. Meillä on Tämä tarkoittaa väistämättä sitä, että meillä on työvoimapulaa ja sitten meillä on työntekijöiden markkinat. Eli tämä niin kuin työnantajakuvaan ja siihen, miten työnantajat pystyy pitämään sellaisia lupauksia, joita varmaan rekrytointiprosessissa paljon annetaan, että meillä pidetään sinusta ja sinun osaamisestasi huolta, että on mahdollistettava se jatkuva oppiminen ja sitten se, että hyvällä työnantajalla se työntekijöiden osaaminen ei happane työsuhteen aikana. Eli ikään kuin pitäisi sen kilpailukyvyn uudistua koko ajan ja sen työnantajan investoida siihen sitä aikaa ja rahaa ja sitä johtamispanosta. Tähän eräs haastateltu johtaja käytti sellaista ilmaisua, että jos ajatellaan sitä yksilön osaamista ja sen arvoa organisaatioon, niin hän näkee, että tulevaisuus on tällaisten versatilistien, eli tarkoitti sitä, että henkilöt osaa hypätä uuteen substanssiin ja uskaltaa rohkeasti katsoa jotain uutta, mutta se ei riitä, että se käy tutkimassa jotain uutta, vaan se, että se tuodaan sinne organisaation niin kuin muiden henkilöiden käyttöön ja asiakkaiden hyödyksi, ja tavallaan sitä pitäisi pystyä kiihdyttämään, mutta samanaikaisesti hän sanoi, että tämä on systeemiongelma, että jos meillä johtamisrakenteet on resurssi, niin kuin tehokkuuteen viittaavia juttuja, eli tämä käyttöasteet ja muut ja laskutusasteet on ne keskeiset mittarit, niin on aivan turha toivoa sitä, että ihmiset lähtee niin kuin opiskelemaan uutta, koska heitä mitataan ja he saa omat bonuksensa siitä, että tekee paljon duunia. Niin, ja meitä johdetaan merkityksen kautta kuitenkin tänä päivänä, että sillä tavalla johtaminen on muuttunut. No sitten se
seuraava johtopäätös liittyy tähän, että mitä tässä nyt kannattaisi oppia. Tästäkin sä, Pasi, jo vedit yhteen tuossa tutkimuksen esittelyvaiheessa. Eli tämä johtaminen ja esimiestyö nousi siellä aika vahvaksi. Ja sitten toisaalta teknologiaosaaminen, oppimiskyky ja sitten tämä itsensä johtamisen ja itseohjautuvuuden taidot. Miten tähän voi valmistautua? No minusta oli siinä mielessä tästä haastattelututkimuksessa niin kuin hieno asia, että kyllä niin kuin johto osasi kiinnittää huomiota johtamiseen ja näki niin kuin oman roolinsa tai merkityksensä niin kuin tässä tekemisessä, että tulevaisuudessa se ihmisten osaamisen johtaminen ratkaisee, koska kaikki johtaminen on vain muutosjohtamista, ei oikeastaan ole, niin kuin nykyisellä trendillä kulkeminen ei vaadi sitä johtamista, se on niin kuin aika selkeä tilanne. Yksi haastateltava sanoi, että esimiestyö ei tule olemaan 5 vuoden kuluttua mitään sellaista, mitä se on nyt. Eli tavallaan tässä sit tuli tämä, että miten me tuetaan esimiehiä ja minkälaiset ihmiset ja minkälaisella motivaatiolla esimieheksi päädytään. Et siellä oli varmasti yksi isoin huomio, eli se, että esimiehet on koulutettava uuteen rooliin tämmöisiksi valmentajiksi, sen oppimisen tukijoiksi. Ja sitten sen viestinviejiksi, merkityksenantajiksi, että tavallaan siellä on valtavasti tekemistä. Ja ei johdu siitä, että kun meidän nykyiset esimiehet olisi huoneen, vaan heiltä on odotettu eri asioita tähän asti. Eli tavallaan ne odotukset muuttuu ja joltain osin ne muuttuu jopa vastakkaisiksi. Ja sitä kautta se tietenkin tarkoittaa, että meillä on aika iso niin kuin muutosjohtamistyö edessä. Sitten tietenkin oli tämä yleensä tämä niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin työkykyasia, että se asia, ajanmukainen osaaminen on niin kuin keskeinen osa tulevaisuuden työkykyä. Että ilman sitä sulla ei ole sitä työkyvykkyyttä. Se on myös hyvinvoinnin perusta, koska tutkimusten mukaan aika iso osa niin kuin pahoinvoinnista työpaikalla liittyy riittämättömyyden tunteeseen, joka liittyy osaamattomuuteen. Että ollaan niin kuin aika isojen asioiden äärellä ja inhimillisesti merkittävien asioiden äärellä. Mutta pohdittiin myös sitten, että mitä tapahtuisi työelämässä tuottavuudelle ja hyvinvoinnille, jos tavallaan oppimiseen suhtauduttaisiin kuin terveydenhuoltoon. Eli ikään kuin niin, että sitä hyvää terveyttä pidetään yllä, eli osaamista pidetään yllä, eli oppimisen mahdollistaminen olisi koko aika, ja se tuki olisi koko aika niin kuin työntekijän saatavilla. Ja sitten toinen konkreettinen huomio on se, että mitä jos osaamattomuuteen suhtauduttaisiin niin kuin työtapaturmiin. Et jos ajatellaan, niin osaamattomuuden hinta on tämän päivän, jos otetaan vaikka suomalaiset organisaatiot, se on todella kova. Et voisin ihan arvioida, että se on 100-kertainen verrattuna työtapaturmien hintaan. Ja johtuu tietenkin siitä, että meillä on työtapaturmia ehkäisty huolellisesti, niin kuin lainsäädännöllisesti, mutta myös tietenkin vakuutusyhtiöiden sanktiointipolitiikan kautta niin, että ollaan saatu ne työtapaturmat vähentymään. Mutta jos me ajatellaan sen osaamattomuuden hintaa ja sen näitä hyvinvointiin tulevia vaikutuksia, niin kannattaa varmaan panostaa vähän enemmän. Se on ehkä sellainen yleinen huomio. Se on vähän tällainen kansallinen asia, ei pelkästään yksittäisesti organisaatioissa, vaan että oikeasti miettii, että Suomessa voitaisiin tehdä tälle asialle jotain. Me ollaan pieni ja ketterä kansakunta. Sitten taas kun loikkaa vähän reflektoimaan teoriapohjaa, niin kyllä tässä, kun meillähän on hyvin erilaisia organisaatioita, isoja ja pieniä haastateltu, niin me ollaan niin kuin jännässä murroksessa, että selkeästi tämmöinen niin kuin vanhanaikainen tayloristinen ja resurssipohjainen näkemys siitä johtamisesta, jos käytännössä niin kuin organisaatiot elää organisaatio tämmöisissä hierarkioissa ja ihmisille on määritelty selkeät roolit ja vastuut ja esimies tietää paremmin kuin alainen sen duunit, niin se on murtumassa niin todella rajusti. Ja nimenomaan se, koska se tavallaan firmojen omien asiakkaiden maailma muuttuu ja se, että enää niillä vanhoilla palveluilla ei pärjääkään, niin ja pitää keksiä täysin uusia ratkaisuja ja tehdä täysin uudella tavalla, niin ne esimiehet muodostaa niin kuin vanhanaikaisessa mallissa hillittömän pullonkaulan, koska enää niin kuin kiihdyttämällä me ei saada sitä tulosta.
Ja nyt tietyllä tavalla se rohkeus, mihin Sanna viittasi tähän, tässä niin kuin johtamiskulttuurimuutoksessa tukemisessa, niin myös johtajilta pitäisi nyt näkyä tai näyttää tai saada ulos sitä rohkeutta, että he uskaltaa niin kuin murskata niitä omia vanhoja rooleja ja sitä best servicer, mikromanageraus, tietäjä, mestariroolia, että enemmänkin sinne niin kuin coachin ja valmentajan puolelle, että johtajan tärkein tehtävä on kasvattaa siitä porukasta omilla jaloillaan seisovaa itsenäisiä ajattelijoita, jotka ei pelkää ottaa riskiä. Eli mennään siihen itseohjautuvaan puoleen ja tämmöiseen niin kuin tietämyspohjaiseen ajattelutapaan koko organisaatiossa. Kaikkien firmojen tavoitteena on tehdä kilpailukykyisiä tuotteita ja palveluita. Ja sehän on ylimmän johdon agenda, eikö vaan? Mutta keskijohdon rooli muuttuu. Eli nyt tavallaan siitä niin kuin pilkuviilaajasta ja mikromanageraista pitäisikin tulla tässä muutoksessa coachi, joka mahdollistaa sille asiantuntijaporukalle ja työntekijöille sen niin kuin innovatiivisen ongelmanratkaisukyvyn ja mahdollisuudet siihen, että ne voi verkostoitua ja tehdä uudella tavalla juttuja ja keksiä uutta. Kyllä, ja varmaan tämmöinen tarinankerronnallinen ja niin kuin viestinnälliset kyvykkyydet tulee nyt olemaan tosi merkityksellisiä sit tulevaisuuden esimiestyössä. Ja sitten se ihmisten vahvuuksien tunnistaminen, joo, koska se on niin kuin se asia, mitä kautta täytyy mennä siihen tulevaisuuden oppimiseen, koska sisäistä motivaatio pitää tukea. Niin, ja diversiteetin ymmärtäminen ja sen hyväksyminen ja sen tukeminen ja johtaminen on myös merkityksellistä. Mutta saman aikaan inspiroivien tavoitteiden asettaminen. Ei, johtaminen ei muutu siinä mielessä, että me voitaisiin jättää tavoitteet asettamatta. Vaan nimenomaan ei mennäkään enää kertomaan, kuinka sä työtä teet, vaan annetaan joku tavoite, tuonne pitäisi päästä, keksi keino. Tai keksikää yhdessä. Niin, ja sitten sen tarinoiden kautta visualisoida sitä ylimmän johdon näkemystä ja strategiaa sieltä. Okei, mutta mennään eteenpäin. Kun puhutaan näistä uusista osaamistarpeista, tämä tuntuu olevan tuolla asiakastyössä oikeasti se melkein vaikeimpia asioita, että mitä tässä nyt oikeasti tässä osata. Ja pahin vaihtoehto on se, että ei tehdä mitään tälle asialle. Minkälaisia esimerkkejä tai ideoita teiltä tulisi, että mitä tässä nyt kannattaa ottaa huomioon? Joo, tästä todellakin niin kuin sanoit, niin ongelma on se, että niitä uusia osaamistarpeita olemassa olevia vaiheita suhteessa siihen tavoitteeseen, niin niitä on niin paljon, että se on lamauttavaa. Eli tavallaan just se, että pahin tilanne on sitten, että ei uskalleta tehdä sitä valintaa, koska se on niin epävarmaa. Ja tässä nyt on tietenkin sitten tärkeä asia, mikä nousikin tässä tutkimuksessa esille, eli niin kuin se henkilöstön osallistaminen, se, että me tehdään yhdessä tätä työtä. Että fakta on se, että kaikilla on aina näkemysvajeita suhteessa kokonaisuuteen. Ja siellä kulmahuoneessa ne näkemysvajeet suhteessa siihen osaamiseen on usein suurimmat. Eli oikeasti se, että mitä me tiedetään, mitä me osataan ja mitä me ei osata. Ja se täytyy niin kuin tunnistaa ja tunnustaa. Ja niin kuin sanoisin, niin mun kokemus haastattelussa oli se, että tästä oli kyllä ymmärrys niin kuin meidän organisaatioiden johdoissa oli hyvä. Mutta niin se, että kaikkien potentiaali on hyödynnettävissä. Miten me yhdessä ikään kuin joukkoistetaan sitä meidän ajatusta, että mitkä näistä uusista, vaikka mullistavista teknologioista, on meidän organisaatiolle ne, joita meidän vahvuuksilla pystytään hyödyntämään paremmin ja tekemään niistä niin kuin palvelutuotteita tai ratkaisuja, mitä kukakin sitten tekee. Tämä on niin kuin tosi tärkeä asia, ja tämä mun mielestä tunnistettiin, mutta se, miten se tehdään, niin se on selvästi vielä kesken sen suunnittelu. Ja sitten toinen puoli tässä on se, että se osaamattomuudesta pitää pystyä uskaltaa puhua niin kuin pelotta. Ja se on aika vaikea, jos mennään meidän kouluaikoihin ja mietitään tätä meidän kulttuuria, että paljonko me oikeasti uskalletaan puhua siitä, mitä me ei osata, joka me tiedostetaan, joka auttaisi muita taas tiedottaa sitä, mitä ne osaa ja ei osaa. Niin. Tällainen kulttuurillinen asia. Eikä me osata puhua meidän osaamisestakaan. Et mä eilen kuuntelin sellaista webinaaria, jossa todettiin, että kun ei suomalainen osaa puhua osaamisesta. Osataan puhua, kuinka hyviä tuotteita me tehdään ja mitä teknologiaa siellä käytetään ja miten ne toimii, mutta kun mennään siihen meidän osaamisen markkinointiin esimerkiksi globaaleilla markkinoilla, niin mepä ei osatakaan määritellä sitä, miksi me ollaan hyviä ja missä me ollaan. Edelleen odotetaan opettajalta todistusta. Niin, miten me voitaisiin mukaan osata puhua
me osaamattomuudesta. Ja. Tässähän meidän pitää ryhtyä tätä harjoittelemaan nyt ihan ja. Jokaisen yhdessä. Ja just tavallaan sit se, että sitten me ajatellaan niin sen teknologian kautta helposti, ja mm-hmm. että kuinka hyvin mä osaan jotain teknologiaa, eikä niinkään ehkä sitä, missä se meidän vahvuus oikeasti varmasti kansakuntana olisi, niin olisi se teknologian hyödyntämisosa. Eli niin kuin sitä kautta juuri tästä osaamisesta ja osaamattomuudesta puhumaan. Mutta sitten vielä tämä, että et myös tämä osaamisen taso. Eli jotenkin pitäisi organisaatiossa pystyä viestimään se, että et valitaan ne muut. Yleensä ongelma on se, että meillä on liian monta asiaa, mitä pitää osata tai oppia tai kehittää. Eli valitaan muutama keskeinen uudistamiseen vaadittava osaamisasia. Ja jaetaan sitä mieluummin niin kuin laajemmalle, eli isommalla joukolla olisi enemmän yhteisiä tavoitteita kuin että kaikilla olisi kauheasti erilaisia tavoitteita. Ja sitten viestitään, että mikä on riittävä osaamisen taso, mikä on se, millä pärjää, koska työ on enemmän yhteistyötä kuin koskaan aikaisemmin. Ja sitten se, että mikä on hyvä osaamisen taso meidän organisaatiossa tietyissä rooleissa. Se voi olla ihan eri kuin naapurilla samalla toimialalla, koska on valittu vähän erilaiset kilpailuedut. Eli kyllä tämä on viestintää, vuorovaikutusta, keskustelua yhdessä tekemistä. Ja kyllähän tässä esimerkiksi Risto Siilosmaa puhuu siitä, että jokaisen työntekijän pitäisi ymmärtää edes jollain tasolla, mitä tekoäly tarkoittaa. Eli sä viittasit vähän tämmöiseen, että minimitasoon tai johonkin semmoiseen, että pitäisi uskaltaa määritellä, että mikä kuuluu osata ja myös mitata sitä, että onko otettu haltuun vai ei. Niin, ja se saattaa olla ihan pienikin askel, mitä pitää tietää. Tässähän on vähän tuohon pelkoihin ja muuhun, että jos ihmiset ei jostain syystä halua tai uskalla tehdä yhdessä töitä, jakaa sitä omaa tietoa näin poispäin, niin kyllä mä sanon, että meillä on aika paljon tehtävää tuolla motivaatio- ja sitoutumispuolella. Ei niinkään sen, että mitä se osaaminen on, vaan enemmänkin sen, että tullaan sinne vuorovaikutuksen kerrokseen, että miten näitä asioita oikeasti yhdessä myönnetään ja lähdetään yhdessä opettelemaan uutta. Ja uskaltaan sanoa, että me ollaan kaikki tässä ihan täysiä. Niin. Noviisa ja peukalo keskellä käymme, että ruvetaan katsoa. Nimenomaan. Ja just tehdään tällaista, mitä me nyt tässä parhaillaan tehdään, että me puhutaan näistä asioista. Otetaan vaikka nämä johtopäätökset, siellä teidän omissa organisaatioissa saatte tämän esitysmateriaalin, niin käykää tätä keskustelua tiimeissänne ja johtoryhmissä ja puhukaa näistä, miten kukin suhtautuu tähän. Se on ihan yllättävää, millä tavalla me nähdään nämä asiat eri tavoin. Totta. No sitten yhtenä johtopäätöksenä oli tämä oppimisen johtamisen systematiikka ja valitettavasti sen tutkimuksessa näytti tulleen esille se, että tämähän puuttuu organisaatioista. Niin miten tätä nyt pitäisi kehittää sitten teidän mielestä? Joo, eli nimenomaan sen uuden osaamisen johtaminen puuttuu ja niin kuin valtaosin. Että kyllä se huomio oli aika selkeä. Että on kyllä siellä muutama organisaatio oli niin kuin jäsentänyt sitä uutta osaamista, mutta hekin olivat ihan alkutaipaleella. Eli tässä ehtii kyllä etujoukkoihin, kun nopeasti lähtee toimimaan niin kuka tahansa. Mutta näin niin kuin organisaation johtamisen kannalta, niin mä näkisin näin, että siihen oppimiseen pitää suhtautua investointina. Jos siihen oikeasti suhtaudutaan investointina, niin sitä johdetaan. Et ei tässä maassa kukaan nosta paperikonetta. Tai tee rekrytointeja esimerkiksi niin kuin miettimättä sitä, että kuinka se maksaa itsensä takaisin ja miten se hyödyntää meidän niin kuin tuottavuutta tai tuo meille kilpailuetua. Eli jos ajatellaan niin, että se on investointi ja se on sekä aikaa että rahaa, niin se automaattisesti ikään kuin menee paremmin prosesseihin. Ja tietenkin toi vaikuttavuuden, niin kuin oppimisen vaikuttavuuden arviointi on vähän haastavaa. Ja sen takia se tavoitteiden asettaminen on tärkeää, että me voidaan peilata sitä meidän onnistumista niiden alussa asetettujen tavoitteiden ja sen investoinnin takaisinmaksun kannalta. Että oppimisessahan on se hieno juttu, että jos sitä opittua sovelletaan välittömästi, niin sehän maksaa välittömästi itseään takaisin. Eli niin kuin tietyllä tavalla, että kyllä meillä niin kuin tämä systematiikka se organisaatioissa sisällä on olemassa, mutta sitä ei niin kuin usein käytetä tässä. Ja hyvin harvoin käydään läpi sitä, että jos me ollaan tehty joku iso oppimispanostus, niin että me oikeasti käyttäisiin jälkikäteen jonkin tyyppistä retroa siitä, että mikä meni, mitä me saavutettiin, mitä tehdään ensi kerralla paremmin. Ja sama pätee tietenkin ehkä vähän tietojärjestelmien nostoon, että et samalla tavalla, että se on niin kuin kärsitty investointi ja sen takia ei niin kuin, oppi ei tässä kohtaa niin kuin kartu. Mutta ehkä sitten toi yksilön
vastuunotto omasta oppimisesta, niin kun se vaatimus on niin suuri, kun kuitenkin siellä haastattelussa ihmiset sanovat, että he toivovat, että heidän henkilöstö lähitulevaisuudessa oppii suhtautumaan kriittisesti omaan työhönsä ja aikaisempiin ohjeisiin. Siihen tarvitaan tukea. Että se on nyt ehkä sellainen asia, mikä pitää systemaattisesti miettiä, miten me saadaan, tai mihin Pasi äsken viittasi, miten me saadaan ohjattua ne ihmiset ajattelemaan eri tavalla siitä omasta panoksesta. Itse asiassa se yksilön panos sille organisaatiollehan muuttuu koko ajan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Se on niin kuin erittäin merkityksellinen. Ja sen takia siihen kannattaisi kiinnittää enemmän huomioon, mitä nykyään. Näin se menee, että meidän kun johtajat, esimiehet, mitä ajatustulkijoita voikaan olla, että miten me saadaan ihmiset itse myöskin tuomaan ajatuksia esille sen sijaan, että ne vaan odottaa ohjeita, mitä tämä niin kuin vanhanaikainen johtamismalli ikään kuin on, että odotetaan esimiehentä ohjeita ja toimitaan sen mukaisesti ja lähdetään kotiin. Mutta nyt kun tämä niin kuin keikahtaa ympäri koko kuvia, niin sitten yhtäkkiä siinä tullaankin tilanteessa, että kyllä se kuskin rooli täytyy olla tekijä. Otetaan vielä tämä meidän viimeinen johtopäätös tähän liittyen näihin osaamistavoitteiden saavuttamiseen ja tähän yksilön vastuuseen. Eli nyt tämä itseohjautuvuuden rooli tuntui nousevan siellä haastattelututkimuksen yhteydessä näissä organisaatioissa aika korkealle. Niin mitä ideoita teillä tähän konkreettisesti oikein olisi? Miten ihmisiä kannattaisi tukea? Tai mitä tämä nyt tarkoittaa sitten ihan oikeasti? Jos Pasissa pystytään antaa yhden tämmöisen, miten se tästä nyt selviää? Yksi hyvä ihan konkreettinen esimerkki, kun esimerkiksi itsensä johtamisen tämmöistä self-leadership-valmennusta on vedetty vaikkapa ihan teollisille tuotannon tekijöille, niin ihmiset on ollut aivan niin kuin ymmärkäisen, että hei, että tähän pitäisi oikeasti kouluttaa niin kuin tämmöinen ajattelutapa kaikille, ihan joka ikiselle työntekijälle, mitä firmassa on. Että kuitenkin nyt meillä on hirveän paljon niin kuin omassa päässä semmoisia estoja ja tavallaan vanhasta kulttuurista johtuvia juttuja, että niitä pitäisi oikeasti uskaltaa niin kuin kyseenalaistaa. Ja se vaatii sitä systeemimuutosta, että myös johtajat uskaltaa sen kyseenalaistaa, että antaa myös luottamusta niille ihmisille. Samoin sitten tullaan siihen proaktiivisuuteen, että mihin mä viittasin tämä kuskin paikka, että kyllä jokaisen pitäisi ottaa se oma kuskiroolisen takapenkiltä. Niin, vaihtopenkiltä kuskiksi. Ja hankkii uudenlaisia tietoja, ajatuksia, kehittää sitä omaa osaamistaan. Se on niin kuin olennaista, mutta sitten se vielä olennaisempi on se jakaminen. Miten sä hyödynnät niitä omia suhdeverkostoja tai omia kommunikaatiotaitoja, että sä saat sen niin kuin tuotua kaikkien muiden käyttöön. Silloin alkaa niin kuin arvo. Silloin myös organisaatio oppii. Eli se yksilön osaaminen muuttuukin pikkuhiljaa organisaation kyvyys. Ja meidän organisaation rajat ikään kuin nyt niin kuin valuukin sinne asiakkaille ja toimittajien kanssa, että me ollaan yhtä suurta perhettä, eikä se kaikki tapahdu enää siinä oman organisaation niin kuin sisällä. Ja vaikka nyt otetaan digitalisaatio nämä teemat pinnalle, niin olen sanonut, että digitalisaatio ei tapahdu ilman sosiaalisaatiota. Eli me tarvitaan se ihmiskohtaan, se hiljaisen tiedon vaihtuminen, jotta jostain hyvästä ideasta syntyy firmalle soveltamiskelpoinen ratkaisu, tuote, palvelu, millä ne voitaisiin palvella omia asiakkaitaan vähän unikilla kilpailukkeen. Ja meillähän on maailma täynnä, nyt meidän pumpataan niin kuin joka kanavasta tulee uutta dataa ja tietoa ja näin poispäin. Mutta se, että se vaan vyöryy meidän yli, niin se ei auta mitään, vaan että sieltä aina yhdestä asiasta uskalletaan ottaa kiinni. Niin, mutta toisaalta meillä on käytössä esimerkiksi tälle yhteistyöalustoja, jos ajatellaan nyt vaikka sitä Office 365, Teamsia ja tämän tyyppisiä työkaluja, joiden käyttö oikeasti sitten tukee sitä yhteisöllistä työtä. Eli ikään kuin pitää organisaation pitää myös niin kuin tuoda uusia tapoja jakaa sitä osaamista ja tietoa ja käydä keskustelua. Ja tämä on sen uusien ideoiden näkyväksi tekeminen yhdessä. Eli juuri näin, että kun se on se hiljainen tieto ja idea, brainstormingit pidetty ja flappitaulut piirretty, postit ja kliimailtu seinälle, niin nimenomaan se uusi joku huippuajatus täytyy pystyä sitten tuomaan, yhdistää siihen organisaation palveluihin ja prosesseihin. Ja
ja niihin teknologiaan. Toki teknologia auttaa tässä ihan mielettömästi. Eli meillä on yksi paikka, mihin me voidaan tallentaa. Me voidaan jakaa sieltä silmänräpäyksessä kaikille. Ja kaikki pääsee katsomaan, että mikään, harva tietohan organisaatiossa on enää tällaista salaista henkilöstötietoja niin kuin lukuun ottamaan. Että kyllähän tämä helpottaa niin kuin sitä omaa kytkeytymistä ja sen oman merkityksen löytämistä sieltä organisaatiossa, kun näkee sen, mitä siellä muualla tehdään ja pystyy ehkä myöskin omaa urasuunnitteluaan tekemään sit siihen, että mä haluan olla mukana tekemässä tuollaista juttua, mitä osaamisia mun pitää, jos mietitään sitä yksilön itseohjautuvuutta ja sitten miten sitä voisi lisätä, niin mahdollistaa sen, että saa oikeasti tehdä vaikka 30% johonkin projektiin, koska se on vaan itselleen niin mielenkiintoinen, se liittyy vaikka terveysteknologioihin, jotka sattumalta kiinnostaa itseään. Ja sitä kautta tulee aika voimakas motivaatio, innostuminen ja halu oppia, joita me tarvitaan siihen oppimiseen, että se oikeasti menee maaliin. Tämä on juuri näin, ja niin mekin ollaan itse täällä harjoiteltu esimerkiksi vähän otettu takaspäin digitaalisten alustojen käyttöön, että kun näytti, että se niin sitten palattiin Karvanin käyttöön, otettiin asiat seinälle, mutta nyt ruvetaan niin miettiä, että miten me se, kun ollaan opeteltu yhdessä tekemisen tapa, niin sen jälkeen me voidaan digitoida sitä. Ja niin kun jokainen voi nähdä kokonaisuuden, osallistua mielenkiintoisiin hommiin, ja tämä on organisaation etu, että innostuu sitä työstä, mikä on tehtävä, jolloin se tulee tehtyä myös loppuun. Nimenomaan. Mutta yksi keskeinen kysymys tähän mun mielestä, mikä täytyy jokaisessa organisaatiossa miettiä, kun mietitään tätä itseohjautuvuutta ja sitä, että ajatellaan, että tämmöinen itsejohtaminen on niin kuin työelämän kansalaistaito tällä hetkellä. Keskeinen asia on kuitenkin se, että tietävätkö ihmiset, mitä heiltä odotetaan. Eli tavallaan sitten se, että jos ei sitä tietoa välitetä, niin silloin se itseohjautuvuus, sitä ei tavallaan voida suunnata oikein. Ja tämä on minusta ehkä se, mitä pitää oikeasti kysyä aina silloin, kun tuntuu, että ihmiset ei välttämättä nyt juuri seuraa. Niin, että johtaminen, niin. Ei, sen tarve ei poistu yhtään mihinkään. Ja niin se pitää olla ne raamit ja se. Hei, minulla on täällä kysymys. Eli onko organisaatiolla käsitys nykyisestä osaamisesta oikeasti, vai onko tuo tieto enemmän mutua, jääkö tuo tieto enemmän tiimien keskeiseksi tiedoksi? Ja on näin, hyvä kysymys. On, ja myös juurikin meidän seuraava kohta tässä webinaarissa on tämä kysymyksen vastaus. Laittakaa sinne niitä kysymyksiä ja otetaan tämä ensiksi. Meillä oli pari kysymystä tullut etukäteen, me vastataan niihin tässä lopuksi ja sitten vastataan noihin kysymyksiin tuolta, mitä te ehditte kirjoittaa sinne viestikenttään. Mutta siis tuohon oikeastaan voi sanoa, että kyllä se niin kuin mutua aika pitkälti on, että monessa organisaatiossa on yritetty ylläpitää tällaisia osaamiskarttoja tai matriiseja tai muita exceleitä. Kompetenssoftia on aika paljon käynyt. Joo, ja LMS-järjestelmiä ja muita, mihin näitä asioita voidaan rekisteröidä. Se on tietysti ihan hyvä. Niissä on tietenkin se haaste, että miten sitä tietoa voidaan hyödyntää ja ylläpitää. Et jos se on tällainen joku staattinen tietopankki, niin se aika nopeasti happanee, eli tieto menee vanhaksi ja silloin siihen ei enää voi luottaa, että mistä me löydetään sitä oikeaa osaamista. Että tässä on nyt vähän niin kuin kombinaatiosta kysymys. Jos tiimi työskentelee yhdessä paljon, niin totta kaihan ne ihmiset tietää, mitä niin kuin ihmiset osaa. Ja siellä syntyy niin kuin luonnollinen keskustelu ja se hiljainen tieto siitä, että Marika osaa tota ja Sanna tätä ja Pasi tätä. Mutta sitten kun me ruvetaan miettimään, että meidän pitäisi yli yksikörajojen saada johonkin uuteen projektiin tiimi, niin sitten tämä muuttuukin vaikeaksi. Mm. Tähän ei ole kyllä silver bullettia valitettavasti keksitty. Niin, se mitä me suositellaan, kun tehdään asiakkaiden kanssa sitten tällaisia niin kuin projekteja, niin on se, että on maksimissaan 3 asiaa. Eli me joudutaan niin kuin todella karsimaan niitä asioita, että on maksimissaan 3 asiaa, 3 niin kuin osaamista, joita arvioidaan, niissä on jonkinnäköisiä konkreettisia tasoja. Ja sitten, että ne on just selvästi viestitty. Et yleensä ongelma on se, että se leviää, kun niitä opittavia asioita on niin paljon. Ja sitten tässä keskustelussa, mihin jo aikaisemmin viitattiin, niin oli tämä, että onko kysymys osaamisen kehittämisestä vai uudesta osaamisesta, osaamisen uudistamisesta. Niin tietyllä tavalla tietyn ammattiryhmän edustajat, kun niillä on se sama osaaminen, jos vaikka lainsäädäntö vaikuttaa heidän osaamisvaatimuksiinsa, se on aika selvä. Tulee ulkopuolelta joku triggeri tai joku sovellus vaihtuu tai näin päin pois, joka on heille olennainen, niin
siellä ei ole niinkään tätä ongelmaa. Toki sielläkin on erilaisia osaamistasoja, mutta sitten täällä uudessa osaamisessa ne haasteet on. Ja siinä mun mielestä ei auta mikään muu kuin se tosi hyvä viestintä ja vuorovaikutus. Ja ehkä myös tämmöinen vähän roolipohjainen ajattelu, että nyt jos me asetetaan hyvin tarkkoja tavoitteita, että projektipäällikön pitää osata Excelin joku makro koodata tai tehdä joku pivot-taulukko. Että me mennään, niin kuin, jos ohjaus menee niin kuin liian tarkalle tasolle, niin sitten se on mahdotonta niin kuin strategisesti suunnata. Ja enemmänkin se hyvä käytäntö tuntuisi olevan sen tyyppinen, että me asetetaan tiettyjä sellaisia peruskompetenssivaatimuksia, mitä vaikka projektipäällikön tulisi osata, ja annetaan sitten valtuudet edetä siihen suuntaan. Ja siellä voi olla sertifiointeja ja tämmöisiä tutkintokoulutusohjelmia ja muita, mutta sitten siellä voi olla jotain, että tiimi saa tavallaan itse keksiä ne vaikka viestintävälineiden käyttötapaukset tai valita softa tai muuta, että millä he hoitaa sen homman. Kyllä. Ettei mennä niin kuin ehkä tämmöisen mikromanagerauksen kautta, vaan ehkä roolipohjaisen inspiroivien tavoitteiden kautta. Me halutaan, että meillä on niin kuin Suomen parhaat projektipäälliköt tässä talossa ja ne osaajat, niin niillä on yhdenmukainen tapa toimia. Ja sitten jokaisella tietysti vielä niitä omia spesiaalitaitoja. Joo. No. Mutta mennään sitten hei tähän meille ennakkoon tulleisiin kysymyksiin. Eli täällä oli tämmöinen, että miten osaamisen johtaminen onnistuu ilman tietoa? Voiko osaamista johtaa ilman dataa? Dataa, mitähän tämä data nyt tässä tarkoittaisi? Onko se sitten dataa sitä osaamisesta? Joo. No, sen verran sanon näin, että tavallaan dataa on aika nopeasti saatavilla. Eli toki kun me lähdetään rakentamaan tai parantamaan osaamista, kasvattaa sitä, niin meidän täytyy tunnistaa se nykytila. Sinänsä niin tässä ollaan oikein asian äärellä. Ja on totta, että sitä ei tunnisteta. Se on niin kuin selvää. Mutta esimerkiksi lyhyillä, ihan nopeilla kartoituksilla pystytään kuitenkin tekemään panostuotossuhteessa älyttömän nopeita tuloksia, jotka perustuu itsearviointiin. Ja itsearviointi on kuitenkin niin kuin hyvä, halpa metodi kysyä, missä mennään. Ja aina voidaan ottaa sitten tämmöisiä 360-tyyppisiä ajatuksia, jos halutaan, tai testejä. Mutta että sanotaan, että data on kerättävissä aina per asia hyvinkin nopeasti. Ja tästä esimerkiksi käytännön esimerkki, mihin Sanna viittasi, tämmöisiin nopeisiin, tavallaan fokusoituneisiin juttuihin, että meillä on seuraavan 3 kuukauden niin kuin aikaikkuna. Ja me halutaan siinä aikaikkunassa saavuttaa puolelle projektipäälliköistä sertifioitu taso, jolloin me ajetaan niin kuin koko henkilöstöryhmä siihen tavoitetta päin ja annetaan lupa, että nyt saa mennä. Ja sitten taas se on niin kuin inspiroivaa itse kullekin ja tulee tehtyä. Ja sitten seuraava 3 kuukautta voidaan keskittyä muuhun asiaan. Hei, sitten toinen kysymys vielä, Pasi. Miten työntekijä itse voi parhaiten vaikuttaa omaan tulevaisuuteensa? Olemalla kiinnostunut. Mä sanoisin, että semmoinen kiinnostuminen ulkopuolisista asioista vähän niin kuin avaa omia lappuja tuosta, että katselee, mitä muissa organisaatioissa tapahtuu, osallistuu ammattiryhmien verkostoihin, ekskursioihin, tapaamisiin, vaihtaa ajatuksia kollegoiden kanssa. Se on varmaan semmoinen niin kuin... Kuulostaa ihan opiskelijaelämää. Mun mielestä se kuulostaa ihan siltä, että tavallaan se on kyllä se polttoaine, mistä sitten saa vauhtia. Joo. Ihan mahtava. Hei, meillä meni tunti niin kuin kohtuullisen sutjakasti ja me halutaan auttaa teitä ja jatkaa tätä keskustelua teidän kanssa. Kutsukaa meitä kylään, laittakaa meille viestejä, olkaa meihin yhteydessä somen tai sähköpostin tai verkkosivujen kautta. Tämä on se, mitä me tehdään meidän asiakkailla. Ja me tehdään tätä tosi mielellämme ja me käydään myös tätä oppimisen johtamisen dialogia teidän kanssa enemmän kuin mielellämme. Ja jos teille syntyy ajatuksia jatko kehittää tätä, jatko hyödyntää tätä tai että mitä te haluaisi, mihin suuntaan te haluaisitte, että me lähdettäisiin viemään meidän tutkimustekemistä, niin auttakaa meitä löytämään niitä teille merkityksellisiä asioita, kertokaa se meille. Me toivotetaan täältä Pasilasta teille aivan mahtavaa työpäivän jatkoa.
tai jos kuuntelette tätä webinaaritallennetta vaikka illalla, niin sitten mukavaa iltaa. Ollaan yhteyksissä ja opitaan uutta yhdessä. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia ja mukavaa päivää.